Ja oikein mahtavaa päivää teille kaikille sinne YouTuben syövereihin. Toivon, että mun naama näkyy tuolta valon takaa. Toivon, että on sen verran pimeä, että toi pakko laittaa tätä taustavalaistusta. Mä en tiedä, auttaako toi tähän hommaa yhtään mitään. Viime jakso tosiaan oli aika kauhun täytteinen, sen takia mä haluaisin alkaa sitä pelaille taas tällä pimeällä. Ja täällä on nyt vielä valosaa täällä metässä, missä nyt mennään, mutta eiköhän se pimeäksi vielä jossain vaiheessa muutu. Lähdetään etsiä, katsoa, minkälainen koetus meillä tällä kertaa tuleman pitää. Elikkä nokka kohti tota jumalattoman pitkää tunnelia, dead endi. No, nyt alkaa tulla pelottavaa musaa, elikkä tänne ihan varmasti pitää tulla. Kyllä tää aina pelottavaa on tulla tämmöseen vähän pimeämpään paikkaan, kolkkoon paikkaan sitten. Vähän katsellaan, että jos näkyy jotain clue-lappuja tai jotain, ja järjetään sitä murju täältä, jos täällä olisi jotain. Okei, meidän pitää mennä tosta ovesta, mutta uskalletaan me se tehdä. Katsotaan. Joo. Siitä joku lippulappunen taas. Siinäkin on lippulappunen. Pahalta näyttää nyt kyllä. Get to the tower. Okei. Tonne ainakin ylös pitäisi mennä. Vai pitäis nää laittaa päälle. Katsotaan toi päälle. Tosta. Okei, avasko se ton oven? Need to get out. Tää katto tänne, mua vähän niinku pelottaa tässä vaiheessa. Huhhuh. Kyllä tässä on pakko olla joku jippo. Tuolla on vielä jotain, käydä tsekkaa. Käydään nyt tsekkaa, kun täällä asti kerran ollaan. Emme nössöillä ja lähdetä takaisin. Mitä? Häh? Mikä helvetti toi on? Ei jumalauta. Vastaa vaan äkkiä. Missä ne murjupete on? Hissi, toi ärsyttävä ääni. Seuraa mua jumalauta. Apua! Nam nam! Pidä turpas kiinni ja hiljaa. No no no. Ei, me mennään tänne. Ja sä et tuu sieltä. Pysy kaukana musta! Mennään tänne. Tää jaksa juosta enää, niin me ollaan vähän pulassa, koska se pete tulee ihan varmasti meidän seläs kohta. Tai... Päästiin hissiin, hissi! Vittu ei! Tää pitää saada noin monta valoa päälle, eikä! Tää monta valoa käy aggregaattiin käydä ilmeisesti näköjään laittaa sitten päälle, kun saadaan toi hissi toiminta kuntoon. Täällä on yksi. Jes. Täälläkin on yksi. Taako lyyti kirjoittaa hei? Tää menee hyvin. Mene. Tsekataan tää. Jes. Yksi vissi enää. Surprise, motherfucker! Perkele! Huhhuh. Sain paska halvauksen, jumalauta. Huhhuh. Surprise, motherfucker! Slenderin parissa pitkästä aikaa. Tästä tulee taas varmaan pelottavaa, jollakaan vähän aikaa pelattu ja ensimmäinen pelisessio on kuvattu paljon aikaisemmin mitä tää sessio. Katsotaan mitä tästä tulee. Varmaan löyrät tulee housuun. Tai se meidän tosiaan pitää näitä
aggregaatteja saada täältä nyt sitten päälle ja lähdetään etsiin näitä. Toivotaan, että saadaan sitten kaikki päälle ja yksi vielä, että meiltä puuttuu vielä 5. Lähdetään nyt katselemaan tänne, missä niitä murjupeteja oli viimeksi, saatiin oikein kunnon paska halvaukset. Muistaakseni täällä taisi olla 1, okei, täällä on 1 ja täällä on 2. Sitten enää kauhean montaa puutu. Nyt voidaan mennä vähän semmoiselle kunnon jyväjemmari vauhdilla sitten, mennään vähän kovempaa nyt. Jos päästäisiin sitten vähän pitemmälle vaikka tällä kertaa. Mä en halua, että murjupete tulee mun perään, joten mennään vaikka tänne. Tuollahan se on. Pääseekö täältä mihinkään? Hei, tois pede seuraa. Huhhuh, tästä tulee kunnon kananlihalle, kun tois pede seuraa tuolta. Tulee ihan hemmeti kovaa vielä. Saatiin taas 11. Mä katsoin, onks täällä jotain. Me kovempaa. Monsteri tänne, please. Sittenhän se on täällä! Juokse! Mä en tiedä yhtään mihin pitäis mennä, mutta kun se murjupetäkin on mun selässä, se hyppää ihan kohta mun naamalle. Tää välillä juoksee tällä kovempaa, sit välillä juoksee ihan sikahiljaa. Jes, siellä on yksi. Näitä puuttuu ehkä, jos mikäli mä oon laskenut oikein, niin enää yksi tän jälkeen sitten. Joo, tässä näkyy vielä. Viimeistä lähdetään etsiä, olisiko se tää. Se tuli ja nyt ollaan taas tää pyöritään puolukkapillus. Mennään nyt tätä yläkautsit pois, mä veikkaan, että viimeinen on tuolla jossain. Toivottavasti tuo oikein. Päästä sinne ylös ja päästäis vaikka tää jakso ehkä kunniaa tällä kertaa sitten purkkiin toivottavasti. Ainakin ei tarvitsisi enää sitten pelkää uudestaan näitä samoja kauhuhetkiä. Sitten osaa meidät kiimeen päästä tuonne hissiin ja sitten menee taas veiksi. Tässä kumipillu hyppää nyt jostain mun naamu. Eikä! Hyppää sinne hissiin. Yes! Todi! Yes! Woo! Saatiin seivattua. Tai tällainen jakso, meikäinen kiittää, kuittaa. Muistakaa panna sitä likee, kommentoida tonne jotain. Näitä kauhupelejä alkaa laittaa pikkasen enemmän.